Valit ratsuksi, sitä on tarkoitettu. Olkaa sitten varovaisia. Ja luemme numero 17 Sirännan arvostelun. Takakorkeus 146, lautaskorkeus 153. Hyvä tyyppi 8. Pyöreä suhteellisen avurunko 8. Pyöreä suhteellinen avurunko. Huipukas Jyrkkä Lautanen 8. Jalat, etujalat koukääriset. Oikea etujalka vasikkapolvinen. Piirteetön kinne 6. Matalapohjaiset kaviot hyväsarveinen 7. Jäntiliikkeet, etujalkojen liike hieman kerran. Takajalkojen liikkeet länsidääriset, mutta reipat käänti 7. Raviliikkeet, etujalkojen liikkeet hieman kerivät. Takajalkojen liikkeet suorat väliä. Raviliikkeet 8. Ja Sanovarta Sirännan palkitaan tässä viininäyttelyssä taas miinuspalkinnolla. Onneksi olkoon Erkki Saaria ja kiitokset esittäjälle. Kiitos.